Hyvää itsenäisyytemme vuosipäivää kaikelle kansalle. Olemme itsenäistyneet vahvojen suomalaisten toimesta yli 100 vuotta sitten, tänä päivänä 6. päivä joulukuuta. Tämä on meidän itsenäisyytemme päivä, tämä 6. päivä joulukuuta 2023, mutta valitettavasti minun on sanottava, että tämä on meidän viimeinen itsenäisyyspäivämme itsenäisinä, jos emme tee jotakin. Onko itsenäisyyttä se, että NATO, Euroopan unioni, New World Order, uusi maailma ovat isäntiä, sanelevat kulkumme, johtavat teurastamotiemme? Onko se oikein? Minä olen täällä kertomassa teille sitä tosiasiaa, että emme ole suomalaisia enää ensi vuoden joulukuussa 6. päivä. Ja meitä ei ole kovin montaa enää kertomassa ja muistelemassa itsenäisyyspäiviä ensi vuonna 6. päivä joulukuuta. Herätkää, hyvät ihmiset, herätkää. Sanotaan, että ihmisiä ei voi herättää, mutta yritetään kuitenkin. Herätkää. Te olette hypnoosissa. Te olette eliitin ohjauksessa. Laittakaa silmät kiinni. Miettikää, think hard, miettikää kovasti, mitä on tapahtunut viimeisen 3 vuoden aikana ja miksi. Ja onko kaikki ollut turhaa? Minkä takia tämä on tapahtunut? Mikä ihme on ollut syynä keksittyyn koronapandemiaan ja muuhun täysin irrationaaliseen, todellisuudesta irralliseen tarinaan? Mitä näytelmää me olemme joutuneet elämään ja kenen ehdoilla ja miksi? Sitä on hyvä jokaisen tänä päivänä miettiä, koska jos emme nyt tee jotakin oikeasti, niin tämä on meidän viimeinen itsenäisyyspäivämme, siis tämä 6. päivä joulukuuta 2023 on meidän viimeinen itsenäisyyspäivämme itsenäisenä Suomen valtiona, jos emme nyt tee jotakin. Ja kannattaa mennä osakeyhtiökirjauksiin nimellä Suomen valtio, niin näkee, että me ollaan osakeyhtiö. Maa, joka on osakeyhtiö, ei ole itsenäinen maa. Eli aluksi pitää nyt irrottautua Euroopan unionista, sitten irrottautua tuosta osakeyhtiöydestä. Että valtio voi mennä esimerkiksi konkurssiin, se osakeyhtiö voi mennä konkurssiin ja sitten jaetaan palaset ja katsotaan, mitä saadaan kussakin kunnassa niistä aikaiseksi, mitä jäljelle jää. Eli olen 61 vuoden elämäntaipaleeni aikana tullut toteamaan sen valitettavan tosiasian, että meitä, Suomen kansa, on aina ohjattu kohden uutta uudesta maailmaa. Samaten kaikkia maailman kansoja on aina ohjattu kohden uutta uudesta maailmaa. NVO, N2VO. Miksi New World Orderi pitää tulla? Miksi New World Orderi on suunniteltu? Johtuu ainoastaan siitä, että rikolliset tahot, jotka ovat kaapanneet kaikkien maailman valtioiden valtaa pitävien pallit, nimenomaan ne pallit on tervattu, ymmärrättekö? Ja kuka niitä tervaa? Vapaamuurarit. Kelatkaa, miettikää Oddfellowsit, Rebekat. Tietty pieni ryhmä on saattanut valtaa pitäviin tahoihin omia siskojaan ja veljiään, jotka ovat tervattu tähän asiaan. Tervattu tarkoittaa, että he eivät voi muuttaa enää käytöstään, tietään ja asemaansa, koska muussa tapauksessa heiltä lähtee henkikulta. He eivät voi enää muuttaa sitä, että heidät on tervattu systeemiin, heidät on tervattu hyvävelisiskojärjestelmään.
minä toivotan suomalaisille ja koko maailmalle hyvää Suomen itsenäisyyspäivää, viimeistä sellaista, 6. päivä joulukuuta 2023, jos emme ryhdy toimeen ja tee jotakin asialle. Säilyttääksemme sen itsenäisyyden, mitä meidän esivanhempamme, minun isäni isä ja minun isäni äiti, minun äitini isä, minun äitini äiti ja sinun vastaavat tekivät meidän hyväksemme yli 100 vuotta sitten Suomen itsenäisyyden eteen. Kuinka hienossa valtiossa me ollaan saatu eletty. Tämä maa on kaunis, rikas, mutta se on kaapattu. Ja se ei auta sanoa, että minä keksin tällaisia asioita, kun en keksi. Se on käsin kosketeltavissa, se on järjellä käsitettävissä, että näin on tapahtunut. Maamme on kaapattu, maailman kaikki valtiot on kaapattu rikollismafian toimesta. Maistetaan tätä turkkilaista jogurttia, omenaa, pre- ja probioottia, kun vielä voidaan. Tämä on hyvää ja terveellistä niin kauan kuin se on. Ymmärrätte varmaan, mitä tarkoitan. Päälle juhlamokka, pannukahvia. Totta kai omaan veteen keitettynä, pannulla kiehautettuna on hyvää, herkullista. Suosittelen. Ja sitäkin kannattaa juoda sillä lailla sopivasti niin kauan kuin voi. Ja nyt avaamme joulukalenterin 6. luukun. Eli mitäs meidän pikku tyttömme täällä 6. luukussa mahtaa piilotella? Katsotaanpas. Saadaanko me auki tätä 6. Oho, onpa siellä kespaksukainen siellä. Eli 6. luukku, joka sisältää jonkun pehmolelun. Katsotaan. Ting! Onpa siinä vesinokkaeläin. Ollaanko mekin kaikki tällaisia vesinokkaeläimiä, että läpytellään menemään niin kauan kuin voidaan. Harvinainen eläinhän tämä on, tämä pieni. Vesinokkaeläin on eläin, joka on linnun ja nisäkkään yhdistelmä. Miten liet tämmöinen tupsahtanut maailmaan? On arvotus, samaten tietenkin nuo kengurut. Mutta laitamme hänet tänne luukkuun miettimään. Siellä hän miettii, katselee syntyjä syviä. Ja otamme kortin. Niin jo meidän pienikin tulee vaan pieni tulee. Tule pieni, tuossa tänne, kato Lili. Niin, tuossa sano hei, tonne, sä oot täällä hei. Joo, tule